tulee klaffi. Eli mä testailen tätä blogausta. Testaan samalla näitä uusia systeemeitä, uutta alustaa, miten nämä toimii. Elikkä mä oon Laura ja mä oon täällä nyt Lappeenrannassa mun parvekkeella. Tässä näkyy yliopisto tosi ihan vieressä. Tässä on mun kämppä. Täällä on jääkaappi. Jääkaappi on myös pian tällaisia hyviä lausahduksia, kuten se on vaan elämää ja huomenna on päivä. Koska huomenna on päivä. Täällä näkyy mun postikorttiseinä. Noi postikortti on Itävallasta, koska mä olin Itävallassa vaihossa tuossa 5 kuukautta. Ja pari vuotta sitten tulin Suomeen, sitten aina kun on ikävä Itävaltaa tai saksan kieltä, niin mä luen näitä postikortteja. Mut joo, saattaisi näyttää siltä, että mä oon tosi musikaalinen. Mulla on täällä kitara ja ukulele. Mutta oikeesti voin sanoa, että osaan soittaa ukulelea ja kitaraa en vielä, mutta opettelen. Jotenkin tykkään tosi paljon siitä niin kuin soitella vaan iltaisin tossa jotain kitaraa ja harjoitella. On kiva lauleskella itsekseen ja sitten syksy on niin sellaista aikaa, että haluaa oppia kaikkea uutta. Ja syksy jotenkin on semmoinen uuden alku. Tykkään hirveästi syksystä. Niin sit toi kitara on kans yksi semmoinen uusi juttu. Mun motto oli joskus, että joka päivä pitää tehdä jotain uutta. Ja toi on nyt sellainen tän syksyn juttu. Tässä on valokuvaseinä ja tulostin semmoisen sovelluksen kautta kuin Social Print Studio. Noi kuvat, ne tuli postissa tossa viikko sitten ja laitoin ne tonne 2 tuntia. Kiipesin tossa seinällä silleen ja yritin laittaa kuvia. Meni eka vinoon, piti tehdä uudestaan, nyt ne on suorassa. Yeah. Ja sit musta on niin siistiä katsoa näitä kuvia, sit voi vaan miettiä, että vitsi, elämä on niin kivaa. Ja on niin paljon hyviä hetkiä, mistä mulla on muistoja ja kuvia. Ja tosi paljon hyviä ystäviä ja niin kaikkia matkoja ja kaikkea. Se on vaan tosi kiitollinen. Mut nyt me lähdetään ulos seikkaileen. Täällä ollaan yliopiston lähellä. Hirveän määrä fuksia tuolla. Uudet opiskelijat on tullut taas, kun on syksy alkanut ja opintovuosikin käynnistynyt. Tuolla ne bilettää. Nyt me on matkalla lempari paikkaan täällä Skinnarlassa. Se on semmonen ranta, minne näkyy aina keväisin auringonlasku. Ja jotenkin, joskus on vaan hyvä tulla tänne metsään, vaan kävelee, niin kuin rauhoittuu. Tuntuu, että välillä on kalenteri täynnä kaikkea vastuita ja velvollisuuksia koulussa ja seurakunnalla ja kaikkialla muualla, niin sitten joskus tarvii sitä, että tulee vaan tänne metsään rauhoittuu. Ja sitten me on niin sellainen ihminen, että me ei niinku osaa olla paikallaan, me ei osaa olla tekemättä mitään. Me on aina tekemässä jotain ja joskus on hyvä muistaa, että joskus on ihan hyväkin olla tekemättä vaan mitään ja sen takia tää luonto rauhoittaa ihan tosi paljon. Niinku yrittää taputtaa yhdellä kädellä. Miten se niinku onnistuu, en tiedä. Jotenkin tosi terapeuttista puhella tälleen kameralle itekseen täällä keskellä metsää. Ei ketään muita missään. No tossa käveli äsken jotkut tyypit, mut anyway. Ihan hauskaa. En oo ennen tehnyt tällaistakaan. Päivän uusi asia. Done. Checked. Syksy on mun lemppari. Siis vaikka täällä nyt ei näytä hyvän syksyiseltä vielä. Puissa on vielä lehdet ja näin, mutta kyllä se syksy sieltä tulee. Nyt me ollaan täällä possun kanssa, täällä mun lempparipaikassa, täällä rannalla. Ja tässä on sotapossu. Sotapossu löytyy myös Instasta. Possu on mun lempparimatkailukaveri ja kuvausfrendi. Possu on aina messissä. Ja me jäädään nyt tänne biitsille chillaamaan possun kanssa.